Hei, muistaksä? Yhdessä Mau koulusarjassa me aloitettiin tästä. Niin. Näytti Slenderman toteutusta. Muistatko, kun sä veti meidät sinne maa-alle? Joo. Se veti siinä meidän viime jaksossa. Me nähtiin Monalla. Siellä oli kaikkia demonia. Me nähtiin jopa Luumoun sielu. Ja me nähtiin jopa Slenderman. Niin. Ja se otti meistä tiukasti kiinni. Ja sitten me vaan herättiin täältä. niin, ja siis se sanoi meille, että Kosto elää. Vaikka me ei ole edes tehty sille mitään. Vai ollaanko? Sitä ei tiedä. Mutta on tehty pienenä valvana. Niin. Mansikka. Okei, hei, siellä pitää pistää hiilausittu. Jaa, sutta. Tän tulee jonkun boosten. Anniko mulla on enemmän energiaa? Tuon syvemmälle metsään. Hankitaan kohti boosti. Joo. Ruupe. Hei, Flowberry, kato. Se on ihan kuin Flowberry. Joo. Wow, näitkö sitä mun hypyn, kato. Wow, näitkö sä? Niin. Ruupe, näkötorni. Ihan se olisi jotenkin hylätty. Se on joku radiojuttu. Okei, nyt mietitään tässä, mitä me tehdään. Mitä me tehtäis? Mennään tuonne syvemmälle metsään. Joo. Hyvä etsiä Slenderman. Jos se on jossain, niin se on jossain tuolla. Lähdetäänkö vaan heti? Joo, näetkö tuolla Bauhausin? Mä olin kerran siellä. Sitten mä jäin yöksi sinne. Mä jäin lukituksi sinne yöksi. Mitä sitten tapahtui? Ei se ollut Bauhausissa. Se oli Ikeassa. Mitä sitten tapahtui? Sitten mä näin vaan niinku semmosia keltaisia huoneita, semmosia toimistohuoneita. Jonkun backrooms. Niin. Mitä se olisi ollut? Niin. Tehän teitte sarjan Nuutinkaan Backroomsista. Tehän näitte Backroomsin. Niin, eli Backrooms hirviöllä ja Momolla Slendermanina. Niitä on monta Backrooms, en tiedä. Niitä voi olla joku yhteys, vai mitä? Niin, Backrooms täällä on, niitä on niinku miljoonia. Ne on toimistoja, sokkeloita, Niin. Ja erilaisia leveleitä. metsiä. Tässä kun Backroomsissa on se Ikea-level. Niin. Mä olin siinä. Mut sä vaan pelasit sitä. Mut sit sä niinku imeydyit. Se oli ihan niinku, mä olin niinku yöllä ja mä putosin sängystä yöllä ja mä heräsin Ikeasta. Mä olin siellä ihan yksin ja sitten mä yhtäkkiä teleporttasin semmosiin keltaisiin huoneisiin. Se oli semmonen vähän niinku sokkela. Labyrintti. Okei, mut me ollaan iskusteltu. Me ollaan istuskeltu tässä jo pari minuuttia, niin voitaisiin jatkaa matkaa. Onko sä koskaan ollut Backroomsissa? No, muistaakseni siinä Nuutin Backrooms-sarjassa mehän just katsottiin sen. Joo, mutta arvaa, mulla kävi tuuri. Mulla kävi ihan sekava tuuri. Niin. Sinne tuli Hello Kitty, tiedätkö sen? Joo. Sen entityn. Ja se teleporttasi mut vikalle Backrooms-levelille. Yes. Ja mä pääsin pois. Ja sä selvisit siitä oikeesti.
Mut mä nouklippasin tänne metsään. Niin. Ja sitten mä olin etsimässä. Mä olin etsimässä sua koko ajan täällä. Sitten mä menin kotiin. Varo mitä. Mun sängyn edessä oli Hello Kitty. Se entity. Ihan niinku se olisi kiltti mulle. Hän niinku se olisi haukka. Se on kiltti. Eikä se ei ollut sellainen musta. Oi, se oli semmonen musta tämmönen hahmo, semmonen tikku. Se on se entity, Hello Kitty. Niin, se on se. Se nimi on Kitty. Se on yleensä semmonen ystävällinen entity. Mutta jos siellä huoneessa on niin kauan, niin sitten siitä tulee vihainen ja se teleporttaa sut level run for your life. Ja ei mennä tästä meidän rantaan. Niin. Mitä tapahtuu siinä Run Your Life -levelissä? Se on semmonen, kun se on semmonen 10 kilometriä. Semmonen pitkä semmonen hallway. Ja siinä juostaan niinku täysiä ja entitä jahtaa sua. Kuka entity? Kaikenlaisia entiteitä. Mä en oo kuullut niiden nimeä. Ainakin se on entity 301. Mikä se on? 301. Entity. Mikä? Se on semmonen musta haamalla, semmonen valkoinen hymy. Se on ehkä ainoa entity, mikä mä tiedän sen. Seuraan näköalan kautta. Yritetään etsiä Slenderman. Joo. Mä muistan, kun mä nouklappasin just tohon keskelle tuossa. Eikö se ole pelottavaa?